Urheilusta hyvää iltaa. Tampereen Tappara aiheutti jääkiekon SM-liigaa johtavalle Lahden Pelikanssille kauden ensimmäisen tappion varsinaisella peliajalla. Tapparalle voitto oli kauden viides. Ne kaikki ovat tulleet tamperelaisten kotihallissa. Tappara oli päättänyt haastaa Pelikanssin sen omilla aseilla. Tamperelaiset iskivät herhiläisenä kiinni lahtelaisiin jo näiden omalla puolustusalueella. Kultakypärä Olli Palola veivaa Pelikanss-puolustuksen sekaisin ja Toni Kallela korjaa Palolan työn hedelmät. Tappara värkkää avausmaalin kahdessa minuutissa. Pelikanssin ylivoimapeli on alkukaudesta ollut tyrmäävän tehokasta, niin tänäänkin. Tappara-puolustaja Pekka Saravo ehtii istua rangaistusaitiossa 1,5 minuuttia, kun Radik Smolanek sivaltaa Vili Sopasen syötöstä ylivoimalla lahtelaisten tasoitusmaalin. Tämä oli Pelikanssille jo kauden 13. ylivoimaosuma. Toisen erän lopussa Tappara vahti Metsolan purkukiekko jää omalle kenttäpuoliskolle. Sopanen nappaa kiekon ja Smolanekin syötöstä Pekka Saarenheimo iskee Antti Erkin juntin estelystä huolimatta lahtelaiset 2-1 johtoon. Tappara ei anna periksi kolmannessa erässä läpiajossa oleva Pekka Jormakka kampataan nurin. Seurauksena rangaistuslaukaus. Senne Jormakka päättää komeaan maaliin. Peli on 2-2. Tovi myöhemmin Tappara siirtyy kuskin paikalle ja pitää sen loppuun saakka. Janne Mikael Järvinen tuikkaa ylivoimalla Tapparan 3-2 voittoon Pelikanssista. No totta kai meillä haluttiin lähteä päänahkaa ottaen sieltä, että se on aina sytyttävä peli, kun sarjakärki on vastassa ja ei siihen voi niinku, ei sinne voi lähteä kattelemaan, että kun tietää, että on tulossa tiukka peli. Että kyllä me lähdettiin pelaamaan niinku omaa vauhdikasta peliä ja se tuotti tänään tulosta. Pääkaupunkiseudun paikalliskamppailussa 5 edellistä ottelua on hävinnyt Blues yllätti Jokerit. Vähämaalisen ottelun ainoan osuman tekee Juuso Ikonen kolmannen erän puolivälissä. Helsingissä kotijoukkue IFK tylsytti TPS:n terän toisen erän ylivoimamaaleilla. IFK tekee minuutissa 2 maalia ja karkaa tällä Juuso Puustisen osumalla 3-0 johtoon. Hattutempun iskenyt Puustinen onnistuu vielä kerran ja ottelu päättyy 4-0. Iso juttu tässä illassa oli se, että miten hienosti me pelattiin joukkueena. Ei oikeastaan annettu mitään mahista Tepsille. Eka erä oli tosi tiukka vääntämistä, mutta sitten tokassa erässä päästiin YV:llä iskeen muutama maali. Ja tuntui sitten toka erän jälkeen, että Ilves, Tepsi on lyöty. Saatiin se tärkeä 4. maali tuohon, niin se peli niin kuin kuoli siihen. Että hyvä paketti meiltä tänään. Stadionsäätiö kaavailee Helsingin olympiastadionin remontin alkavan vuonna 2016. Suurimmat uudistukset koskevat stadionin kattamista ja juoksuradan kaarteiden loiventamista. Hankkeen hinnaksi arvioidaan 200 miljoonaa euroa. Alustavasti on keskusteltu siitä, että rahoitus tulisi niin, että valtio pistäisi 50% ja Helsingin kaupunki 50%, mutta me on myös lisäksi käynnistetty tämmöinen Prostadion varainhankintahanke, jolla me pyritään niin kuin keräämään oman kortemme kekoon. Me pyritään tekemään työmme niin hyvin kuin me pystymme ja ehkä vielä vähän paremmin, ja uskotaan siihen, että rahoituspäätökset vuonna 2014 tulevat. Tavoitteena on, että kun uudistukset ovat valmiita vuoden 2018 lopussa, niin yleisön täällä ei tarvitse pelätä vettä, sillä katsomot katetaan. Tänä kesänä stadionin kaikki puiset penkit täyttyivät vain kahdesti, mutta stadion säätiössä ei silti pelätä, että uudesta olympiastadionista tulisi maailman kallein ulkoilmamuseo. Ei suinkaan stadion elää päivittäin. Meillä on poikkeuksen paljon tapahtumia myös sisätiloissa. Että täällä on kokoustiloja, harjoitussaleja. Siis liikuntatiloja. Meillä ei tällä hetkellä ole yhtään salivuoroa vapaana. Ja toisaalta tuo tilasto todistaa sen, että tämä kokoinen stadion riittää tämän kokoiselle maalle, kun se on kunnossa ja kun se on palvelultaan nykyaikainen ja toimiva. Tässä kaikki urheilusta tänään. Mukavaa loppuiltaa ja näkemiin!